Umpila kuulaa perään vittu. Täällä Amerikassa on näitä autojahteja aika paljon. Näköjään vittu. Niin ne oikein hävisi. Varmaan meni sinne mäelle, katsotaan. Ainakaan tsekkaan nää tästä. Oho, aika hurjaa offroadia. Meillä on sopiva auto siihen. Joo. Se on vähän savua. Ei, se oli vitu hyvä siinä, kun mä hyppäsin siitä autosta ulos, niin se mun äijä hyppäsi sen toisen jätkän taakse. Tuli vähän ilmanen murha siitä. Siinä oli varmaan manuaalivaihteet siinä autossa, kun ei noi amerikkalaiset osannut ajaa sitä. Se on muuten jäätävä, jos niinku Amerikassa, että me ei osaa ajaa manuaalilla vittu. Se on aivan uskomatonta. Se on vittu, ei se on joku jäpä jo. Juokseeko tuleeko se tänne saatana sieltä? Kaksi jätkää juoksee, menee tonne vasemmalle. Yksi tulee tänne päin. Jep. Toinen ei jotain suojaa tonne. Se on se kun hypätään ylös. Pystyykö tästä ampuu seisaltaan? Joo, se hyppää ylös. Pystyy. N, Y, T, nyt. Puoli. Joo. Miksi se Toni eipä suojannut sitä? En mä tajua mitä nää niinku touhua. Se ei ole tullut kertaakaan tänne päin mennä. Koukotaanko vasemman kautta sen päälle? Koukata. Osa kuulesta ei tohon muurin, mutta meni pikkusen taaksepäin, niin sit se tasan puilitti. Joo. Nyt kun oli vaan tää holo saatana, niin täällä oli vähän hankala ampua. Sama. Sä kohta se tuo nyt on sitten. No, se oli tossa puun takana viimeksi. Mä käyn luuttaa tän jätkä. Kasiskope. Syrinkee vittu. Nelosescope. Voidaan pyssy sit, jos sulla on sydängä. Kolmosen reppu. Skarri löytyy. Ota skarri vittu kakkosaseksi. Aivan, Esen nelososkopen itselleni. Ei vittu, täällä on SKS. Mä ajattelin, onko sillä kaseskopa, että kasvaa joku asekaan. No joo. Hei vittu, hävisikö ne tuonne jäpä niinku kusilumeen vai mitä vittua? Se lähti haneen vittu. LOL. Paitsi että se joutuu tuon takaisin. Se menee takana, täällä talolle päin menee.
oikeesti osuttu. Meni makaa tonne auton taakse. Jep. Se joku haulikko siellä vai? AVP. Lol. Puoli. Mä haan saavikan siitä. Jep. Jep, 8 skopea vittu ja kaikkea. Nice. Eihän vitusti panoksia mulla. Tarvitsee lisää 556. En, mä otan tosta 9 vielä. No, mulla mennään pikkusen ongelma nyt on 762. Mulla on 125 556 vittu. Mä en tee niillä mitään. No, vain asetta. No se. Sulla on kuitenkin SKS, kato, jos hän käyttää sitä. 762 meidän. Mä heitän sulle jatkolippaa, mutta toinen sulla vielä, jos ei sulla ollut sitä vielä. No, onko se semmonen nopeampi jatkolipas? Ei. No sit mä en tarvi. Ja sit varmaan pelataan semmoista aika rauhallista peliä reunalta. Joo. Otit se sitä kasiskopea? Joo. Täällä on niinku vittu 2 kasiskopea vai? Joo, mä kans katsoin, että sä oot niinku kerännyt vittu, kerää koko sarja. No, tilannehan parani kummasti. Ihan vähän. Hei, onko sulla noita pillereitä itselläsi? Nyt on joo, mä sain tolta. No, mun täytyy vetää 1 purkki. Sitten mulle jää vielä 1. Joo, mulla on 2 ja sitten 2 medikkiä ja sitten se supermedikki. Onks tossa joku kielekä jyrkänen tuossa reunalla? Oh. Eiks tässä oo vittu? Mä menen tien yli. Pääseekö nyt? Joo, jos meitä tää saattaa olla hölmöliike, mutta... Paskotaan kaikki, jotka yrittää jotain. Nyt me ollaan nätisti alueella jo. Kohan tossa on paskaamassa joku, se on 2 autoa. Hei, auto tossa, auton vasemmalla puolella jäbä. Meni mahalle. Ammutaan. Se jeeppi tossa 345 suunnassa. Näetkö, ryömii tossa auton vasemmalla puolella. Kiitoradalla. Makaa paikalla. Joo, ammutaan. Vittua se kääntyy just kun mä ammuin. Kuoli. Jos siinä levisi. Mä kattelin pahainta sitten tänne päin, eihän täällä tossa on joku jäbä. Hei, alhaalla tossa sedanilla on jätkä. Tien vieressä. Jep. Nyt on siellä kopin takana. Kopissa kummakin. Lol. Miten se jäpä ei vittu kuollut? Mä muistan päähän avikalla. Sille jäi varmaan se vitun milli. Ja olisiko sillä ollut se 3 potta sitten? Niin taas ei vaan osunut naamaa just. Ei sillä vaikuta se 3 potalla. Siinä on se naamasuojakin. Niin, mut siis jos... Eiku niin, aivan joo. Tähän mä nyt sekoilen. Täytyy vähän jännittää, ettei mene takaa ketään. On kuitenkin 8 jäpää, tuo on 8, 4 jossain muualla vielä. Mä ammun tuon oven paskaksi tosta.
Aha, en sitten ammukaan. Tää. Ei se mene rikki. Laitaanko puhaltaa nuo jätkät pihalle? Meidän täytyy kuitenkin mennä tonne. Hei, tässä on ihan vieressä äijä. Knokkasin toisen. Se toinen. Vittu. Se tahti kypärä päästä, mutta... Se on vitumainen kiire nostaa sitten. Vittu loppu kuulla tosta aseesta. Vittu. Mulla olisi ollut mitä siinä. Ei. Saatko sä tapettua se jäpä? Sai. Joo. Ota. Ja niin, mut vittu avikkaa, niin mun tapannut sitä kyllä. Fuck. Sä käytit sen megamedikin onneksi. Jep. Mitä nuo jävät tekee tuolla paskahussissa? Kohta kuolee. Nyt ihan oikeasti, ne on tappaa sut ihan koska vaan tossa. Sä et ottanut muuta mitään asetta vai? Noin. Ota näiltä, kato. Mitä vitus pelejä nää oli oikeesti? Mä vittu tajua. Sitten, että niin, missä täällä on kaksi muuta? Missä vitun jemmässä ne on ollut koko vitun pelin ajan? Vitu hyvä kysymys. Ei vittu, tuli joku superväki. Juoksee, jos on lähellä. Etkö se alapuolelta? Eikö se kolon niistä? Kuoli.